Moi, tänään me tehdään Patriisian kanssa Halloween-kalkkivideo. Tänään Patriisia tuli meillä vieraaksi tänne. Tykkääksä Halloween-herkuista? Tykkään. Mikä sun lemppari Halloween-herkku on? En mä tiedä. Katsotaan, löytyykö nyt uusia lemppareita ja aloitetaanko suolaisesta vai makeasta? No, makeasta. Makeasta. Laittakaa hei peukut pystyyn, jos haluaisitte, että me tehdään lisää videoita Mikin kanssa, niin mehän toteutellaan sitten niitä tänne teille kanavalle. Moi! No niin, ensimmäisenä meillä on testissä täällä aivot. Mä maistan. Kattokaa. Mä maistan pikkuvalaa. No maista, tuu tänne. Tulikohan vaan? Tää on tosi hyvä. Nam! Tosi hyvä. Oh my god, tää on hyvää! Niin. Mä haluan vielä yhden palan. Sormia. Ootko sä ikinä maistanut noita? En, ootko sä? En. Eikö sä ikinä maistanut sormia? En. Muuta kuin omia. Niitä sä syöt aika paljon. Kato, aika makeen näköinen tikkari, ei voi muuta sanoa. Onks tää tikkari? Oo. Ole hyvä siitä imemään. Aha, puremaan. Tämä maistuu omenalta. Kyllä tää on hyvä. Tykkääksä sä? En. Mikset? No, en mä tykkää. Miksi et sä tykkää? En mä tykkää. Miksi? Se on takas suussa kyllä. Täällä tykätäkin. Nää oli kans Tigerista. Ja maksaks ne joku alle 2 euroa. Näyttää ihan ja se tehdään valpailta. Varpailta? Tosi valpailta. Näyttää se sun äitin varpailta. Onko sun äitillä muka hienommat varpaat? On. Onko? Näyttääkö se sit sun varpailta? Mitäs sun varpailta? Jasmin valpailta. Ai Jasminin vaan! Seuraavaksi meillä on täällä testissä tekoveri. En kyllä maista. No onko ihan varma? Mun pitää kuitenkin maistaa. No eikä pidä, ei, älkää saako väärää kuvaa. Täällä ei ole pakotettu ketään olemaan. Ja silloin Mikillä on jaloissa raudat kiinni ja semmonen pallo, että se ei pysty liikkuu. Pitää kuitenkin maistaa. No mitä jos sun täti maistaa ekana? Uskallatko sä sit maistaa? En. Uskallat? En uskalla. Miltä tää maistuu? Nomme! Tää maistuu ihan sieltä. Noniin, suu auki. No maistuu noilta niitä, siis semmoisilta mehujältä, jotka laitetaan pakkaseen ja Coca-Cola maku. Toi maistuu ihan pahalta. Hyvältä, maistuu vielä kerran. En maista. Tää oli niin hyvä. Sä et vaan tiedä nyt hyvän päälle mistään mitään. Toi oli niin paha. No syö sitten noi kaikki. Tää on hyvä. Halloween-sipsejä, ihan perus suolan makuisia vaan. Mutta katoppas, näissä on tämmöisiä haamun kuvia. Että aika söpöjä sinänsä. No maistuu niitä taffelin niiltä kierre. Semmoisilta mitään sanomattomilta. Itse asiassa on tosi hyviä. Tuo on 4/5. Oh. Kyllä ne on tosi hyviä. Tuo on 4/5. Jopa 5/5. Niin. Näin se mieli vaan muuttuu. Hei, suoraan lattialle. Tätä maksoi yli euron pussi. Eli todella edullista ja hyvää. Jos standard, niin se maksaa paljon, koska noi on noin hyviä. Eurohan on halpa hinta. No olispa, että maksaisi paljon, koska se on noin hyvä. Eikö sä äsken sanonut, että sä et tykännyt tosta tikkarista yhtään? Mä maistoin tätä vähän. Kattokaa ihan kaikki tämä video. Jopa Patriisian seuraajat. Jopa viholliset, niin kuin olit sanomassa. Niin, jopa ei mulla ole viholliset. vihollisia, kaikki tykkää minusta. Niin, jopa viholliset. Jopa vihollisetkin tykkää minusta. Mä oon kattonut sua aina, kun sun loppuu elämässä. Popping Candy Tropical Flavor. Eli täällä on tällaisia jotakin. Minkä värin otat? Mä otan sitten tän liilan. Tarviiks sä apua sen kanssa? Joo. Saat paras tubettaja. Olenko? Kiitos! No pomppi tuolla mun suussa. Mikä sun on? Pompiks ne? Mitä? Ei ne siellä pompi.
Mä annan tälle arvosanaksi ehkä 4/5. Kyllä tää oli ihan hyvä juttu. Mikäs sun mielipide on? 14/5. 14/5. Ai saakeli, kun pompahti vielä vikan kerran suoraan aftaan. Nää on Halloween-keksejä. Joo, ja sä vissiin maistoit näitä viimeksi oranssissa maussa. Kun me kuvattiin se viime video, eiks niin? Joo, tykkäsitkö silloin niistä? Mä tykkäsin. No ei ne maistunut kauhean hyvältä, mutta oli kuitenkin hyviä. Ei ne maistunut oikeesti kauhean hyvältä. Mut mitä tarkoittaa, ne ei maistunut hyviltä, mutta ne oli hyviä? Sellaiselta, että ihan ok. No. Ja mä oon ihan sillä selvä. Aika kivan näköisiä. Mä tykkään. Okei. Hei, tiedätkö miksi sipuli itkii lentokoneessa? Miksi? Sen takia, koska se vierestä istuu se peluna. En ymmärtänyt, mitä sä sanoo uudestaan? Sen takia, koska se vieressä istuu peluna. Että sipuli itki, koska peruna istui sen vieressä lentokoneessa? Miksi se itki? Se ei tykännyt siitä. Aha. Sitten meillä on täällä Scorpion Mikille. Mä oon maistunut näitä niin paljon, että nyt pääsee Miki ottaa kunnian ja maistamaan Scorpionsia. Mä en tykkää skorpioneista, ne on pelottavia. Kyllä mä maistan. Onks nää sitten? Toi on hyvin opetettu kotona, et en tykkää, mutta kyllä maistan. Tänään mä velin tän skorpionin pää irti ja syös. Sä oot hurja poika, miten sä uskalsit syödä sen? Oliko se hyvä? Hyvä. Oli. Oli vai ei? Oli. Oli vai ei? Oli. 4/5. Jasmin istuu tässä vieressä ja sillä välin kun me ollaan laitettu näitä syötyjä karkkeja pois, niin se on kerännyt oma ostoskärry täyteen. Tässä on lemitsipussi. Ja tiedätkö yhden jutun? Tiedätkö miksi se peluna itki junassa? Sen takia, koska se vierestä istuu sipuli. Sä kerroit ton vitsin jo äsken. Ja nyt se istui sitten junassa, kun äsken se istui lentokoneessa. Tuo on vähän kuin minä saatan olla viihteellä ja niin saatan kertoa saman vitsin useasti ja unohan sen. Remix-pussit on yleensä todella hyviä, te tiedätte. Tietäjät tietää. Sieltä vaan suuhun. 5/5 tää pussi. Ehdottomasti, jos kaipaatte niinku jotain Halloween tämmöstä spessua, niin ostakaa tämmönen. Mä jossain tänään meillä on täällä tehdä jotain palloja. Tällaisia. Ootko valmis? Uskallatko maistaa? Oot sä ollut aika rohkea poika. Kilpeitä. Niin, kilpeitä. Ihan kuin ois shotin vetänyt. Ihan kuin olis kalvun vetänyt. Minkä? Kilpeet just sun päälle. Minkä sä sanoo? Ihan kuin olis kalvun vetänyt. Karhun? Kalvun vetänyt, mutta mulle kilpeet kalkit päälle. Nyt en kyllä ymmärtänyt yhtään mitä sinä sanoit, mutta... Siis tuleeko mun lapsi kotiin taksilla? Tässä on Halloween suklaata. Joo, se on Panda on tämmönen karkki tai kepponen mysteerimaku. Siitä vaan suuhun. Avaaks mä? Joo. Mä en oo en kerro. Koska jos mä kerron, tää on siis oranssia suklaata. Ja Pahaa. Tää on mun mielestä vähän liian makeeta. Ei oo koskaan niinku ollut mun semmonen lemppari. Tää on jotenkin liian makea. Halusin sun koskea maailman ympäri. Aina panisin sen aina ylläri. Laulako ton mulle? Mulleko? Haluaisitko sä kiertää munkaan maailman ympäri? Joo, ja äidillä. Voi, että miten sulonempi poika sinä olet. Alibombada. Suut makeaksi poika, se on mun. Sä olet minun. Niin olenkin. Nom nom, oi. Nää on niinku hyviä. No oikeesti hyviä. Tässä on Halloween
juttu. Tiedän, että täällä on. Minkälainen yllätys sä luulet, että siellä on? No kun täällä teissä, missä on täällä teidän... Avaaks mä vähän? Mä tiedän, missä täällä on täällä teidän sisällä. No. Mä eka painan tän ja sitten mä katon eka. Sitten, että mikä yllätys sieltä tulee? Ei tullut varmaan mitään. Voi ei, mikä pettymys! Mulla tuli ihan paha mieli. Kinderiin, niin älkää tehkö tällaisia harhaanjohtavia mainoksia lapsille. Ne näkevät ikuisesti painajaisia. Niin minäkin. No oliks suklaa hyvää? Ai ei ollut enää hyvää suklaakaan, kun ei tullut yllätystä. Minä pelin. Menetitkö sinä sen? Taivaasta. Voi raukka. Oikeesti ei. Rakas, minä annan sinulle pusun. Sitten meillä on täällä seuraavaksi kuoleman sormuksia. Hei, kattokaa kuinka makeita nää on. Ei vaan taida mahtua meikäläisen nakit siitä läpi, mutta... Mun nakit mahtuu. Tää on niin hyvää. Katsotaan mahtuuko mun nakit. No kyllä munkin nakit mahtuu. Itse asiassa sopii aika hyvin näihin... Mä maistun hyvälle. Ei sulle. Sun pitää syödä. Sakli se ihan jumi, purase. Ai! Mun sormi! Tää maistuu niiltä koruilta. Et sä vielä mitään kotiin, jos et sä... Kohta mä vien sut tonne vieraan. Täällä on äitellä ja pojalla pientä kinaa käynnissä. Seuraavaksi meillä on täällä uutuus jotkut sipsit ja näissä on siis makuna laku. Mä en ole koskaan maistanut lakusipsiä, mutta nyt ensimmäistä kertaa sitten. Maistuuko se lakulta? Ei ainakaan haise lakulta. Kilpeiltä. Itse... Outo maku. Niin onkin joutoa. Mä en tiedä, että maistuuko sitä lakulta, mutta kyllä tosi hyvää on. Tykkääksä sä? Minkä sä annat arvosanaksi? 2/5. Tosi erikoinen makuelämys. Me like! Me like! Seuraavaksi meillä on täällä Mikin odotetut silmät. Näitä mä oon maistanut, mutta ootko sä maistanut näitä koskaan? En. Etkö? Ui, kato! Saaks lapset oikeesti syödä? No, mä en tiedä. Uskallaks? Tosi hyvää. Sieltä tulee semmoista ainetta sisältä. Piltä. Tää piltä maistuu aika oudolta. Miltä se veri maistuu? Aivan. Aika pahalta. Ei maistunut karkeat yhtään toi aine tuo sisään maistuu pahalta. Mikä sun arvosana on? 0/1. Mä annan kanssa 0/5, että ei ollut kyllä nyt niinku meikäläisen maku tämä herkku. Meillä on tällaisia karkkeja, jotka värjää sun kielen mustaksi. No niin, tästä tulee. Mitä se on sisällä? Heiltä vähän. Näytä kieltokameralla. Onko? Mä hääntä. Mutta hyvää tää ei ollut. Alku maistui kahvilta ja se toka makuelämys, mikä siihen tuli, niin se maistui semmoiselta niinku, ei oikein niinku mitään sanomattomalta. Miltä se sun mielestä maistui? 0/5. Seuraavaksi meillä on tällainen pussukka ja tässä lukee pure ja itke. Miksi? Mä en tiedä, niin tässä lukee extremely sour. Todella kirpeitä pure ja itke lukee tässä. En itke. Etkö meinaa itkeä? Mä taidan ottaa tän. Mä otan tää. Minkä sä otat? Mä otin tämmösen vampyyri. Niin mäkin otan. Joo. Tää on syvälleen. Miltä? Tää on syvälleen. Se on hyvä. Onko hyvää? Joo. Aika kirpeitä oikeesti kyllä oli. Te olitte kyllä oikeassa. Seuraavaksi meillä on Halloween Kinder. Kindle suklaata. Nämä on tämmösiä aika kivoja Halloween teemasia. Kyrpitsä. Kyrpitsä. Ja mä tiedän, että nää tulee 5/5. Näitä löytyy meikäläisen Halloween pöydästä.
Niin. Mitäs sun pöydästä löytyy? No sellainen Halloween-kalkkipussi. Tässä on joku outo sivumaku. Tää ei oo ihan perus Kinderi. Mikä sun arvosana oli tälle? 4/5. Mä annan kanssa 4/5, että kyllä se sen verran kuitenkin niinku hyvä oli. Seuraavaksi meillä on täällä, ei miltään haiseva, sanokaa mikä tää nimi on? Hattalaa. Hattaraa. Ole hyvä, ota kun siitä omaa, ole hyvä. Wow! Hyvä. Tää on tuttifruttimaku. Mä en oo koskaan maistanut hattaraa, missä on näin paljon makua. Ja väriä itse asiassa näköjään kielenkin. Tää on 4/5. Paljon parempaa kuin niin mikä Lynch'in tommonen hattara. Ja maksakohan tää euro Tigerissa? En muista. Sitten tälle voi tehdä myös näin. Noin. Meidän Halloween-testivideo alkaa olla tässä. Tässä on tosi paljon hyviä, tosi paljon semmosia ei omaan makuun. Mä en oikein ole se sourkarkeista tykkää, mutta ilmeisesti ne kuuluu jotenkin Halloweeniin. Moi moi!